Mun lääkäri kertoi, että mä oon kuuroutumassa. Se uutinen oli vaikea kuulla. Miten sanotaan Turku englanniksi? Torgon. Kannibaalille tuottiin parillinen määrä donitseja. Mitä tapahtui? Hän söi joka toisen. Tiedätkö, miten sanotaan kampaaja englanniksi? Go drive. Miten sanotaan teennäinen englanniksi? I make like this, not. Miksi haita risoi? Tuotu takaisin siksi, että rannalla haita risoi. Tiesitkö, että Mortal Kombatissa kuullaan suomalaista kirkkomusiikkia? Jokaisen matsin päätteeksi kuullaan Finish Him. Kaksi ihmistä on treffeillä ja toinen kysyy, että tavataanko me vielä? Vastaus on, jos ei opita lukemaan. Minkä takia tiellä on niin paljon mutkia? No siihen ei ole kyllä suoraa vastausta. Miksi opettaja palkkasi myöhään illalla auki olevaan ravintolaansa tarjoilijan nimeltä Lauri? Koska se oli open latte. Eikö se ole järjestävä, kun täällä TikTokissa jengi kysyy jotain kysymyksiä ja vastaa niihin kysymyksiin itse? Mun mielestä on. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti myös tykkäät tästä videosta ja tilaat mun YouTube-kanavan. Lisää popkulttuuria löytyy osoitteesta hurraakerkko.com.